Moro! Ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden upouden futisvideon pariin. Niin kuin näette, jälleen ollaan IRL Futis täällä kuvaamassa. Tänään meillä on taas kaksi uutta tyyppiä. Meillä on Rei vastassa. Ja sit tuolta maalista ehkä näette, meillä on Elmeri. Vielä ennen ensimmäistä haastetta mä haluan sanoa, tänään tehdään siis kolme astaa. Ja niin, tosiaan, hei, tänään kilpaillaan Reitä vastaan. Tosta näette sen Instagramin. Rei siis pelaa Interissä, on niinku todella kova pelaamaan futis, todella hyvä siinä. Ja sitten meillä on maalista tosiaan Elmeri, se pelaa korista, joten ottaa todella hyvin noita niinku, noita varsinkin tommosia korkeita vetoja ottaa niinku todella hyvin torjuu. Tosta näette sen Instagramin. Ja ensimmäisenä haasteena meillä olis ihan perus crossbar challenge, mutta tää ei tavallaan, mä sanoin äsken, että ihan perus, mutta tää ei oo ihan perus. Tässä on pieni twisti mukana. Nimittäin me tehdään tästä vaikeampaa, sillä, no mä voin eka sanoa, että me vedetään noita crossbareita niinku kohtalaisen kaukaa, että se ei todellakaan oo mistään läheltä, että se on niinku, sanotaan, se on silleen kohtuu kaukaa, että se on niinku kohtuu vaikee, tai en mä nyt tiedä, onko se niin vaikee, mutta vaikeampaa se tekee lähinnä se, että Elmeri menee tonne maaliin. Kyllä, se on niinku maalivahti. Ja mitä se siellä tekee? No, se torjuu niitä. Eli se ottaa niinku, aina jos se menee ylärimaan, niin se koittaa torjua se, ettei se mene siihen. Että tehdään paljon vaikeampaa, että tavallaan nyt pitää sijoittaa ja saada ylärima samalla. Että tehdään vähän haastavampaa tästä haasteesta, koska perus crossbar challenge, se on aika tylsä. Ei me sellaisia enää tehdä. Mä en oo muutenkaan ikinä ennen mun omalla kanavalla niin mitään crossbar challengea, mitään versiota siitä tehnyt. Tänään siis ensimmäinen versio koskaan. Saas nähdä miten se menee. Joka tapauksessa nyt pikkuhiljaa mennään sen crossbar challengein pikku twistillä pariin. Ja muistakaa käydä katsomassa molempien äijien Instagramit. Alhaalta löytyy vielä tarkemmin niin kuin tiedot ja kaikki tälleen. Nyt mennään ensimmäisen haasteen pariin, eli tästä se sitten lähtee. Tästä lähtee tää eka haaste. Rei tosiaan aloittaa tän, ja viis vetoa molemmilla vuorotellen. Varmasti tiedätte, mitä on kyseessä. Laitetaan nolukin. Joo, sen tässä lähti. Tästä mun kolmas yritys. Ei. Tästä mun viides, eli viimeinen. Jos mä nyt teen, mä voitan tän, mut jos mä en tee, niin äkki kuolema tiedostaa. Kun aina kun joku pyöräilee tuossa taustalla, niin sit mä tein siitä aina jonkun eeppisen päästä. Tää on uhri, saa pitää olla. Antti, me saatiin uhri. Okei, kumpikaan ei tehnyt. Nyt on siis äkkikuolema tiedossa. Me pitiin tetsää vähän lähemmäs ja katsotaan miten tästä eteenpäin sit lähtee. Okei, Rei osu ylärimaan. Jos en mä nyt tee, Rei on voittanut tän, mut mun on nyt siis pakko tehdä. Ensimmäinen haaste ohi, Rei voitti, joten Reille tilanne 1-0. Ja nyt ois aika mennä toisen haasteen pariin. Toisena haasteena olis ihan perus vaparihaaste. Ja tota noin, niin tässä vaparihaasteessa
meillä on silleen, siis ihan perusvapareita taas kohtuu niinku hyvältä etäisyydeltä, et ei liian läheltä, ei missään nimessä, mut ei niinku liian kaukaankaan. Muuri on aika lähellä tavallaan palloa, et tosta on niinku kohtuu haastavaa saada silleen niinku muurin yli ja samalla kohti niinku maalia. Tai niinku tarkoittaa, ettei se mene yli, koska se on niinku tärkeetä aina vaparissa muutenkin. Et normaalisti muuri olisi ehkä vähän kauempana mitä tässä, mutta joka tapauksessa vapareita 3 vetoa molemmilta puolilta, että tota muuria siirt niinku 3 vetoa eikä toiselta puolelta, vasemmalta puolelta, niinku miten se sanois, niinku tältä puolelta, jos katsot tätä videoa, mutta tätä on vaikea selittää, koska tää tavallaan niinku kuvaa tän niinku, miten se sanois, joka tapauksessa kohta näette. Nyt meni aivan turhaksi selittelyksi, mutta toiselta puolelta eikä 3 vaparia, sitten toiselta puolelta 3 vaparia, ja se, kumpi tekee enemmän maaleja, niin se voittaa. Aika simppeliä. Tällä hetkellä reille 1-0 on tilanne. Ja jos käy niin, että mennään äkikuolemalle, niin kuin kävi viimekskin, niin jos, varmuuden vuoksi, jos käy niin, että kumpikaan ei tee tai tekee yhtä paljon maaleja, niin sit pistää muuri keskelle ja koitaan siitä vetää. Joka tapauksessa varmasti ymmärsitte, perusvapareita, ei mitään kummempia. Tästä kuitenkin itse video, tai oikeastaan haaste lähtee, taas meidän toinen haaste, tämän jälkeen vielä 1 haaste, mutta tästä näin. Nyt siis vapareita, 3 vaparia niinku molemmilta puolilta, ja se kumpi tekee enemmän, se voittaa. Aika simppelit säännöt. Kumpikaan ei saanut noilla ekoilla vedoilla maaleja. Nyt siirtiin muuria ja 3 vetoa taas. Ja nyt olisi aika tehdä se maali. Tuh. Ei samaa vaikkaa lähtee. Nyt on jälleen äkikuoleman paikka. Me ei kumpikaan tehty 6 vedosta yhtään maalia, mut nyt tiedätte kyllä, mikä on kyseessä taas. Everywhere, fruits and fairies, dykes and fairies, tell me where. Nyt se maali. Okei, se haaste oli siinä. Rei voitti, se on reille 2-0. Nyt olisi vielä viimeisen haasteen aika. Katsotaan vähän, että mikä se haaste sitten on. Nyt olisi päivän viimeisen haasteen vuoro. 2 haastetta mentyy, nyt olisi siis enää 1 haaste luvassa. Viimeisenä haasteena olisi semmonen haaste, mitä ei olla ennen niinku koskaan ennen mun kanavalla tehty. Koska vapareita oltiin, no crossbar challengea ei oltu ennen, mutta nyt tulee tämmönen, tässä on veto mukana, sekä sit on kans pujottelu. On niinku pikku twistiä, aika tämmönen perus, mitä voitais oikeestikin jossain futisharkoissa hyvin vetää. Ja tämmönen ihan hyödyllinen samalla, tää varmastikin niinku kehittääkin omalla tavallaan, mutta siis tilanne on reille 2-0. Nyt mun pitäisi vähän palauttaa kunnia ja voittaa tää, koska 2-1 kuulostaa aika paljon paremmalta kuin 3-0 tappio. Se olisi aika paha. Joka tapauksessa ideana on, tossa on 4 tötsää, pujotella tötsät, sen jälkeen pikkutatsi ja veto. Ja 5 vetoa molemmilla. Se, kumpi tekee enemmän maaleja, voittaa. Nyt saas nähdä, miten tässä käy. Tästä se kuitenkin lähtee.
Nyt on meidän päivän viimeisen haasteen vuoro. Eli ihan perus pujottelu ja sit veto. Ja tästä lähtee. Jos mä nyt teen, mä voitan tän, mutta saas nähdä miten käy. Kolmas äkkikuolema lähtee tästä näin käyntiin. Nyt olisi aika lopettaa video. Rei voitti 2-1. Ja muistakaa hei käydä katsomassa molempien äijien Instagramit tuolta alhaalta. Siellä on kaikki, että niinku, mikä niiden nimet ja tälleen. Joka tapauksessa nyt en olisi aika tilata kanavaa, tykätä videosta. Ja ei kai siinä. Jos haluatte lisää futisvideoita, pistäkää tykkäystä. Se olisi mun puolestaan. Moi!